sitten ehkä varmin ja tasaisin tämän vuoden juoksuista. Juha Sonck, Turun Urheiluliitto, sivunut ennätystään 13.86 viime vuoden Kalevakeseen kakkonen. Ja ehdottomasti kova haastaja kuitenkin. C-raja 13.85, sen on Niemi tehnyt, B-raja 13.62. Miesten pikaa ajetaan sisärata. Abbasi. Eli Juha Sonck ottaa aikuisten Suomen mestaruuskilpailussa ensimmäisen Suomen mestaruutensa ja tekee sen kyllä ylivoimaisella. Miesten 110 metrin aitajuoksu on seuraava juoksutapahtuma ja nyt tarvitaan jälleen suorituksia hieman yli normaalitason. Suomi-Ruotsi maaottelussa 7 kertaa. Juha Sonck, rata 5, 13.86 tänä vuonna. Kronberg siis normaalisuorituksella, vuoden varma voittaja, kokenut aituri. Arvokisa finalisti sekä olympia- että MM-tasolla. Tällä hetkellä Pohjoismaiden ehdoton ykkönen tässä vaativassa lajissa. Nyt päästään liikkeelle. Kronberg erottuu joukosta heti alusta alkaen. Menee muilta hieman karkuun ja hyvin tulee myöskin Nosmi, vaikka tekniikka näyttää pahalta, mutta sitten se pettää kerta kaikkiaan. Ja Suomen rintama tulee Kronbergin jälkeen seuraaville sijoille, joten lajivoitto Suomeen 2 pisteellä. Hieno juoksu, 13.51 on voittajan aika. Siinä Nosmin juoksu sekosi alku kiinnityksen jälkeen pahan kerran ja kun suomalaisjuoksijat ottavat sijat 2, 3 ja 4, niin pistevoitto Suomeen 12 ja 10, mutta Kronberg viiletti jälleen kerran ihan rutiinisuorituksen 13.51, se on jopa hyvä suoritus tähän paikkaan. Myötätuulta 1,1 metriä sekunnissa ja myöskin Tommi Evilä voi tietysti olla tyytyväinen suomalaisjuoksijoiden esitykseen, koska tässä saatiin niitä tärkeitä pluspisteitä. Vaikka Kronberg ottaa ykköspaikan, niin 3 seuraavaa sijaa suomalaisessa maaotteluvoitto. Ja siinä tulokset vielä kertaalleen. Eli Sonckille oma ennätys, Niemi 3, 14.01 ja Vilén 14.09, sijoitus 4. Ja täällä on kisan kakkonen Juha Sonck. Hieno kokonaispanos Suomelta. Oliko meininki se, että laajalla rintamalla pärjätään? Kyllä, yhteishengellä oli
niin menikin tarkoitus iskeä kiila siihen heti Kronbergin jälkeen. Se nyt menee ainakin tällä hetkellä vielä menoja, mutta siihen laaja rintama näin onnistuttiin. Tuo tällä hetkellä menee menojaan viittaa siihen, että omatkin tavoitteet on sittenkin jossakin muualla kuin 13.85 vai? Kyllä. Eteenpäin pitäisi koko vuosi mennä ja toi oli ennätys. Ei kauhean hyvä juoksu. Mä kolhisin Kronberg ja Nosmin kanssa niin keskenään käsillä, mutta oikeaan paikkaan on hyvä juoksu. Niin, Nosmin juoksu meni kokonaan sekaisin. Oliko siinä sellaista kontaktia tosiaankin, että sillä saattoi olla vaikutusta? Pystytkö sanomaan? No vaikea sanoa. Taas jättä meni näin. Kyllä hyvä. Kuinka usein muuten, sen verran pakko ottaa tuosta vielä kiinni, kuinka usein airajuoksussa käy niin, että siinä kaverin kanssa on kontaktia ja hiukan puolin ja toisin kolhitaan? No kyllä jos niinku vierekkäin mennään, niin kyllä yleensä aina pikkusen osuu, että se ei saa häiritä.